Treffihaaste, viikko 3. Tänään ollaankin kotona ja tehdään makrameita. Itse asiassa mä ajattelinkin tehdä niitä joku toinen viikko. Ja tänään huoletaan kenkiä. No niin, kerroppas mitä tehdään sitten. Niin, kukas meidän taloudessa huolehtii yleensä kenkien huollosta? No silleen kaverin puole. 5 vuotta sitten huoltanut meidän talon kengät. Nyt huoletaan yhdessä. No huoletaan. Mulla on tämmönen kenkien huoltokori ja tänne mä oon kerännyt tämmösiä lumppuja, mitä voi käyttää. Äitiyspakkaus-pyjaamia tai... Sitten mulla on täällä rikkinäisiä villasukkia. Näillä on sika hyvä kiillottaa sit kengät lopuksi. Niin itseänsä kunnioittava kenkien huoltajalla pitää olla tämmönen harja. Tää on itse asiassa mun entisestä elämästä, kun mä oon tanssinut paljon, niin noitten nukkasen pohjan huoltamiseen. Puhdistetaan kengän pinta. Näytäpäs. Ja mulla on nyt, toi löytyi ihan marketista, toi on tämmönen hoitopuhdistusgeeli. Tää on tosiaan geeliä. Älä! Mut sit mulla on täällä tämmönen nahkabalsami myöskin, minkä voi laittaa sit sen jälkeen, kun se on kuivunut rauhassa, niin siihen päälle. Ja sit mä käytän esimerkiksi ihan tommosille Gore-Tex-kengille ja muille niin, tällaista suojasuihketta. Tää on vähän ympäristöystävällisempi ja sit turvallisempi myöskin niin kuin ihmisille ja eläimille ja muille. Let's do it, eiks niin? Jeps. Noniin. Haluatko sä ottaa nää sun törkykengät käyttöön? Törkykengät? Ne on lämpimät. Ollut jo 10 vuotta. Kande, eka, jos sulla on jotain irtolikaa, niin tolla otat silleen, mut silleen, ettei se oo täällä balsamissa. Yes. Ja sit vaan täältä niinku tavallaan puhtaimmasta niin tänne likaisimpaan lähet menemään. Otat zoomin käyttöön, eka? No tää on nyt, ei tän lähempää voi ottaa. Ei voi ottaa. Mitä ei totta kai voi ottaa. Oi. Siis miksi näin läheltä? Todellakin. Erilaisia kulmia, hei baby. Okei. Elikkä tämä on nyt tohon laitettu. Mikä tää oli? Tämän näköinen. Sitten sen jälkeen tää balsami. Balsami. Mut pitikö tätä jotenkin kuivata? Niin, tai silleen, että se niinku käteen täytyy tuntua, että se on niinku kuiva. Ei sitä voi niinku märälle, että se ehtii niinku kuivua kunnolla. Ja täältä lähti. Mikä? Sun kengät hajoo käsiin. Se on ihan ok. Alright, sit balsamia. Eikö se ole niinku, siinä on kuule hunajaa? Eikö haise? Oho. Siis tää niinku jää tähän pintaan ilman, pitääkö se kiilottaa sen? Sitten se kiilotetaan, mutta sen pitää antaa kuivua ensin rauhassa. No mitäs sit kun me luvattiin ihmisille sutinaa? Niin tuleeks tästä sutinaa? Meillä sutinat on kyllä kaukana. Mutta tää oli kyllä ihan tämmönen kyllä kiva, että tästä tulee, kyllä tässä jotenkin ehkä hyvä mieli tulee, kun saa nyt tää kengänkin tästä tehtyä ja samalla sitten jutskattua. Et ei huono missään nimessä tän alkujärkytyksen jälkeen. Niin, kuka se siellä? Näytäpäs nyt ne ennen jälkeen kengät. Onhan näissä nyt aikamoinen ero. Pistäkää kommentteihin se, kenen kengät kaipaas huolta. Ensi viikko.